Videomestari. Vihellellen painaa hommia. Painaa hommia täällä. Säätilan tarkkailu tässä. Ensimmäistä päivää paistelee aurinko. Otetaan kaikki ilo irti siitä. Mennään hakee höyrypeleille. Joo. Se on se, kun se liitto kaataa. Voidaan sitä jatkaakin niin, että... Koska se on mun mielestä toi niin nopea biisi, tossa on niin nopea tahti, niin siinä pitäisi melkein aina ottaa niin kuin yksi kohtaus, niin se on 2 lainia. Kato niin kuin toikin, että kun mä oon siinä, se on Irvin imu, mulla on Jano, anna Irvin limu, niin teekö, että mä istun siinä likkojen kanssa, räppään ekan lainin, ja sitten toinen laini on, kun ne kaataa mulle sitä juomaa. Tai mä ajattelin, että ottaa tosta sen jäksyhomman, Irvin homman, siinä vaan siinä suihkulähteellä tai siinä. Ja sitten ottaa liukumista vaan ihan silleen niin kuin vaan semmosia morjestuksia, niin niitä voi, jos jää jotain puuttuu, niin semmosenhan voi leikata johonkin väliin sitten vaan. Oliks reidellä? Tääkin niinku pysyy. Täällähän pitää olla paljon tavaraa. On yssänen pää siinä ja kamera alas ja tonne ja... Täytyykö katsoa siitä vielä noi rekvisiitot, niin kaikki näkyy? Eipä pikku spekula. Leikkaa sen pois. Tai pistetään musa vaan taustalle ja ääniraitaa ei käytetä. Niin just siinä kohtaa. Nyt on ihan permiskonne. Istut oikein pystyssä. Kyllä se voi kaatua sitten jossain vaiheessa siinäkin. Kyllä, noin. Nyt likas kyytiin. Katuu nyt jo. Ei mä tönätän sit vaan just. Joo, mä tulin, mutta nyt tulee kai tänään laukunnan. Satanan kauan. Saada vähän tonne päin. Joo. Tänne käännä silloin, että minniä niin. Jalkapäätyä tänne päin. Jalkapäätyä heikki tänne päin. Tätä. Sai, mutta se Pepa jäi piiloon. Tai näkyy se tuo vähän. Näkyy se tuo vähän. Sitten niitä uimahyppyjä tästä vähän. Oliks meillä nyt tästä sitten kaikki? Ei, tästä on kaikki jo. Mennään rantaan. Väliviikseen vedätte heittänyt. Noniin. Hei! Ehdota. Eli huomenna vähän tänne. Alkoi joku pukki. Voitte ei toi hatun lippaka